Petra Lassenius ja työskentelen sisustusarkkitehtina ja muotoilijana. Ja tämä projekti on alkanut tuossa loppukesästä ja asunto, minkä ostin, oli täysin remontoitava. Ja myöskin sitten lattiat oli hyvin tärkeä osa sitä. No, täällä asunnossa pyrittiin yhdistämään sitä vanhaa lattiaa ja sitten osa lattioista purettiin ja haluttiin sitten tämmöinen identtinen lattia sen vanhan lattian kanssa ja yhdistää tämä vanha ja uusi. Niin ihan kaikki yritykset ei pystynyt sitä tekemään tai tarjoamaan semmoista työtä. Sitten tämän Töölön ruutuparketin tähän uutena ja kunnostamaan sen vanhan, niin sitten päädyin valitsemaan tämän parkettistudion. No joo, just massiivipuulattia oli tärkeä, että saadaan semmoinen materiaali, joka on aidon tuntunen ja mukava jalalle ja myöskin se pintakäsittely oli tosi tärkeä. Että tässä on nyt öljykäsittely ja se mahdollistaa myöskin semmoisen niin kuin pitkäaikaisen käytön ja mahdollisesti korjaukset ja sellaiset kestävät ratkaisut, että lopputulos vastaa kyllä siitä, mitä odotin ja myös tämä pintakäsittely on sellainen, mitä itsekin halusin. Aikataulu on tämmöisessä isossa remontissa aika tärkeä, niin siinäkin pystyttiin joustavasti niin kuin löytämään se oikea ratkaisu, mikä tehtiin tänne ja ajankohta ja työn jälki on ollut hyvää ja sitten myöskin todella sellainen persoonia, mukavia persoonia, että helppo lähestyä ja kaikilla kysymyksillä, niihin liittyviin kysymyksillä. Ja kyllä voin lämpimästi suositella. Joo, kyllä meille viestitys toimi tosi hyvin ja sitten välillä niin tavattiin. Joo, kaikki lopputulos on hieno. Joo, koko Parkettistudion tiimi on kyllä kaikki tosi energisiä ja hyvin avuliaita joo, eli jos harkitsee Parkettistudio, niin suosittelen kyllä olemaan yhteydessä ja käymään siellä showroomilla tutustumassa. Siellä on niin laadukkaat materiaalit, niin ehkä se toivon, että ihmiset ymmärtää, että mikä merkitys sillä laadukkaalla lattialla on. Asiakaskokemus on kyllä hyvä, että voin suositella.